tää mökki ei vielä täällä on metsä. Joo. Mä nyt etin hyvää kuvauspaikkaa. Eli nimittäin. Ja joo. Mennään tänne rannalle. Ainakin mä menen sen takia, koska tykkään olla siellä. Joo. Täältä löytää kaikkia aarteita. Joo. Mitäs muuta mulla tässä nyt olisi? Mä en ehkä mene tuohon. Mutta täällä on tosi paljon vettä. Vettä. Joo, mutta me tehdään nyt mennä katsomaan, miten letunpaistot sujuu. Joo, mutta nähdään sitten treeneissä. Moikka! No ei ehkä ihan vielä moikka. Menen nyt vähän tekemään jotain muutakin kuin sanon moikka. Moikka. Niin, että on moikka. Joo. Juu, mutta nyt mä sanon moikka ja moikka.